Moikka! Tänään aamupalaksi uusi herkku. Mä en ole koskaan ennen tehnyt tämmöstä, mutta mä oon nähnyt tosi paljon Instassa. Instas kuvia näistä. Lukas ja Antti, tulkaa maistaa. Joo! Olipas hyvää. Cloud. Onko ihana takki? Cloud. Sen takin voi kääntää myös toisinpäin. Lukaksen ihana pompertakki on saatu yhteistyönä Tuutilulla nettikaupasta. Ja sit kun mä julkaisin tämän videon, niin Instas on varmaan jo käynnissä arvonta. Eli yksi onnekas teistä voittaa 50 euron arvoisen lahjakortin Tuutilulla nettikauppaan. Menkää ihmeessä osallistumaan ja onnea kaikille arvontaan! Me ollaan tänään menossa mun serkun tytön synttäreille. Eli Lukaksen pikkuserkun synttäreille. Nyt mä alan paketoimaan lahjaa. Laitako Iinalle synttäreille? Nyt voit irrottaa. Lukas just mietti, että kumman kauluspaidan se pukee synttäreille. Se! No niin, nyt lähetä. Lukas ja Antti meni. Alo pois. Ovi kiinni. Laitoin lenkkarit. Onko vähän likainen autoikkuna? Onko Lukas ihana ilma? Joo. Ota se pipo pois. Mentiin silloin synnyttää ja mul tuli supistus tossa mäellä. Nyt olemme Turengissa. Onko se päällä? Mun täti koittaa sitä peruukkia, mikä oli viime videossa mun päässä. Joo. Onko se hyvä? Tää on ihan kiva, tää hikoilee ja kivasti sillai. Mut haluatte sitä nähdä, kun musta tulee setä. Mä oon nyt täti, mut kohta mä oon setä. Jee! Setä! Täti! Heippa! Mitä te teette? Me katsotaan. Mulla on seuraava päivänä, että sulla katsottiin. Heippa! Siellä oli juna siellä pihalla ja sit mä ostin tämmöset Lukakselle. Niin. Joo, mä oon leikin nyt! Leikitään kotona. Mut täältä on tippunut veturi, se on täällä siis. Katsotaan. Joo, leikin! Katsotaan. Mä en tiedä, että ne on.
Moi moi. Kato, tuo me ollaan. Ai. Äiti, mä näytän. Äiti, kuva. Mikä se on? Tiikeri. Panteri. Panteri. Okei. Mitäs isillä on siellä? Tämä. Joo. Mitäs siellä on? Tässä lukee Lukas. Onko siellä Lukas? Mitä siellä lukee? Oho, siellä lukee Luka. Onko siellä Lukas tai ei varmaan? Hän kirjoittaa äiti täällä. Siinä vai eukalyptus? Eukalyptus. Lukee sä äiti. Siinä lukee Mika. Lukeeks Antti jossain? Onko se Antti? Ei oo Antti. Hienosti tiesit Luka. Onko tästä Antti? Mulla on tapana laittaa Snapchattiin tää heliaika. Mä oon kertonut, mikä tää on siellä. Mut moni kysyy silti, että mikä on heliaika. Mutta kääntäkää näin päin. Niin siinä lukee heli. Me tilataan pizzat. 2 monsteripizzaa. Tässä on mun pizza tulossa, tai teen sitä just. Monsteri, runsaskuituinen pizzapohja, tomaattikastike, juusto, ja tää on vaikeeta. Mä otin täältä sitten aurasinihomejuusto, katkarapu, avokaado, rukola ja kalamata oliivi. Ja sitten toi valkosipuli majoneesi. Tuossa Antti nyt tekee oma pizza. Lukas voi syödä meidän molempien pizzoista. Hyvä pääsee. Onko hyvä? Hyvää yötä kaikille ja kiitos kun katsoitte tämän maideen. Pistä peukku ylös, jos haluat jatkossa lisää maideita. Hyvää yötä. Hei hei!